Hyvä seminaari. Väki, on ollut todella kiinnostavaa kuunnella tämän päivän esityksiä, ja itse asiassa ajattelin niin, että mä olisin voinut tulla läppärin kanssa ja koota tämän esitykseni tämän päivän puheenvuoroista, koska se, mitä tulen nyt ennalta valmistetussa esityksessäni puhumaan, niin se on kaikki ollut täällä jo läsnä teidän puheenvuoroissa. Ja toivon, että voisin puheenvuorollani rohkaista tätä hienoa hanketta viemään yhteiskunnallisesti ja inhimillisesti äärettömän tärkeätä asiaa eteenpäin. Mä ensin tarkastelen tätä monitasoista ja sanoisiko myöskin monimutkaista muutosta. Se on välttämätön muutos, mutta se on erittäin haastava muutos. Sitten tarkastelen ihan muutamalla slaidilla, parilla kolmella slaidilla sitä ajattelu- ja kulttuurin muutosta, mikä meidän hallinnossa on ollut jo pitkään meneillään, mutta joka tuntuu koko ajan niin kuin menevän syvemmälle ja syvemmälle se muutos. Ja sitten hahmotan joitakin asioita tämmöisestä muutoksen johtamisesta tässä uudessa maailmassa. Tästä kuvasta ei tarvi pyrkiä ottaa selvää. Siinä on sieltä täältä otettuja paloja tuonne taustalle erilaisista luetteloista ja kaavioista, mitä tässä halutaan saada aikaa. Se liittyy sidosryhmäyhteistyöhön, organisaatioon, professioihin, toimintakäytäntöihin, toimintakulttuuriin, kustannuksiin ja moneen muuhun asiaan. Ja kysymys on siis myöskin johtamisen kannalta se, että mitä me näemme silloin, kun me tarkastellaan näin massiivista kokonaisuutta. Nähdäänkö me ne yksityiskohdat, jotka joissakin tilanteissa on aivan välttämätöntä tietää? Näemmekö jonkun yksittäisen työn, jota teemme, vai pystymmekö niiden lisäksi nousemaan ikään kuin yläpuolelle tarkastelemaan sitä, miten saadaan laajan merkittävän yhteiskunnallisen kysymyksen osalta toimintakulttuuri ja toimintakäytäntöjen muutosta. Viime kesäkuussa toimitin sellaisen kirjan kuin julkaisun kuin Sote sosiaalisen kestävyyden vahvistajana, ja siinä tutkijatoverini Anne Määttä erityisesti tarkasteli palvelujärjestelmää. Hän on aikoinaan väitellyt poiskäännyttämisestä, joka on havahduttava ilmiö, kun me ajattelemme usein niin kuin lähtökohtaisesti, että palveluthan ovat hirmuisen hyviä, emmekä huomaa niitä käytäntöjä, jotka toimivat aivan päinvastaiseen suuntaan. Eri tutkimusten mukaan niin meidän palvelujärjestelmä on kuitenkin aika lailla hyvä silloin, kun meillä on vain yksi asia tai yksi ongelma, niin me saamme noin kansainvälisessäkin vertailussa, me saamme aika tehokkaasti ja aika halvalla kuitenkin palvelut. En nyt puhu jostakin lääkärijonoista, mutta noin periaatteessa keskimäärin. Mutta sitten, jos asioita hoidetaan useamman toimijan kanssa, niin silloin aletaan olla jo hankaluuksissa. Tai että se avun ja tuen tarve on monimutkainen ja usein myöskin vaikeasti eriteltävissä oleva. Niin kuin myöskin perheiden vaikeuksien kohdalla on usein sellainen vyyhti, että ei ole tehtävissä ikään kuin selkeää diagnoosia ja selkeää määritystä, mistä on kyse, vaan siellä on monet asiat ikään kuin vyyhdinomaisesti. Ja silloin, kun siellä on paljon ongelmia ja on paljon toimijoita ja tahoja, joiden pitäisi toimia yhteen, niin silloin ollaan ongelmissa. Ja tähän, kun otetaan vielä sitten lisäksi se, että on paljon asiakkaita, ja se liittyy osaan tätä moniasiakkuutta, että ne omat kyvyt ovat joko ylipäätänsä heikot tai erityisesti siinä tilanteessa, jossa
ollaan kriisissä. No tuossa oikealla puolella on minun analyysiä tästä nyt sitten tästä joulukuussa esiin tulleesta valinnanvapauslainsäädännöstä. Ja minusta se on, miten mä nyt kauniisti sanon, en mä sano kauniisti, se on karmea esitys siinä mielessä, että meillä, joilla on selkeä ongelma, me mennään sinne suoran valinnanvapauden sosiaali- ja terveyskeskuksiin ja meidän ongelma hoidetaan. Mutta nyt sitten esityksestä on sitten kadonnut kaikki väestövastuinen sanat. Semmoinen ihminen, joka todetaan sekä tämän määrittelevän lainsäädännön perusteella, että sitten niin kuin sen muun lainsäädännön perusteella sosiaalihuoltolaki, terveydenhuoltolaki, kun ne pelaa sitten yhteen, määritelläänkin, että tämä ei kuulukaan sille paikalliselle sosiaali- ja terveyskeskukselle. Ja siinä ei sanota, että hankitaan maakunnan liikelaitoksesta palvelutarpeen arviointi ja se suunnitelma. Vaan siinä sanotaan, että ohjataan. Joka merkitsee siis sitä, että ihmiset, jotka ovat niin kuin vaikeassa elämäntilanteessa ja huonoilla voimavaroilla ja huonossa hapessa siinä tilanteessa, heidän pitää hakeutua maakunnan liikelaitoksen palvelutarpeen arviointiin saamaan se suunnitelma. Ja sen jälkeen on kädessä sitten asiakasseteli tai henkilökohtainen budjetti, jolloin tulee jälleen semmoinen vaihe, jossa joutuu niin kuin miettimään, että miten tästä mennään eteenpäin. No me tiedämme näistä suurkuluttajista tai niin kuin moniasiakkaista, että siellä on niin kuin hyvin kroonistuneita pitkäaikaisia elämäntilanteita, mutta siellä on myöskin tämän Oulun selvityksen perusteella, siellä on niitä, jotka onnettomuuden tai jonkun tragedian tai vakavan sairauden takia ovat vuoden kaksi moniasiakkaita, tarvitsevat useita palveluita, mutta voimavarat eivät ole siinä tilanteessa hyvässä hapessa. Ja tämä koskettaa nyt myöskin lastensuojelua. Eli onko se uhkakuva se, että kaikki asiantuntemus keskitetään maakunnan liikelaitokseen ja vielä maantieteellisesti rajatulle alueelle, ja se paikallinen sosiaali- ja terveyskeskus, oli se julkinen, yksityinen tai kolmannen sektori, se vapautetaan vastuusta. No, ei nyt maalata tässä ihan kauheuksia, vaan kysymys on siitä, että kun tätä prosessia suunnitellaan, meidän tulee varautua myös siihen, että tämä menee läpi, jolloin on entistäkin tärkeämpi se, mitä te teette. Entistäkin tärkeämpi, että se toimintakulttuuri ja toimintatavat muuttuvat, vaikka nyt mentäisiin niin kuin tähän järjestelmään, jota kuvasin. Niin kuin Maria-Kaisa sanoi tuossa, niin mä olin tuon Petri Virtasen ja Jukka Saksin kanssa, me tehtiin tämmöistä maakunnan ja sote-uudistuksen muutosvalmennusohjelmaa. Sitä viedään nyt konkreettisesti eteenpäin ministeriöissä, teemme sen valtiovarainministeriölle ja sosiaali- ja terveysministeriölle. Ja siinä me analysoimme tätä julkishallinnon muutosta. Mä alussa sanoin, että me elämme semmoisessa muutosvaiheessa, jossa monet asiat ajatellaan uudestaan. Kyllä silloin, kun 70-luvulla maisteriopintoja Tampereen yliopistossa tein, niin silloin me luotiin sitä ikään kuin semmoista aika hierarkista selkeää järjestelmää, jossa me ajattelimme, että tämä yhteiskunnan systeemi tulee aivan täydelliseksi ja vapaaehtoistyötä ei tarvita ja kaikki ongelmat ratkeaa, kun me kehitämme tätä maailmaa. Mutta me ollaan nyt semmoisessa maailmassa, jossa palvelutuotanto on yhä monikanavaisempi. Tarvitaan hyvin vahvaa talousjohtamista. Julkistaloudet on lähes kaikkialla kriisissä. Tarvitaan palveluekosysteemiä ja innovaatiokentää hallintaa. Tarvitaan liiketoimintaosaamista. Tarvitaan viestinnän johtamista. 2005 me teimme tutkija ystäväni Sakari Möttösen kanssa tehtiin tämä kunta ja kolmas sektori, jota on aika laajalti käytetty.
Ja silloin oli meneillään ne, niin kuin ne ensimmäiset suuret vaiheet. 90-luvulla alkanut vaihe, jolloin tämmöistä perinteisestä hierarkkisesta hallinnosta oltiin siirtymässä sekä siihen näkemykseen, että hyvä kuntahallinto on verkostojen hallitsemista ja myöskin, että markkinoita käytetään yhä enemmän hyväksi. Ja jos me ajattelemme hyvää kuntajohtamista tai hyvää maakuntajohtamista, niin siellä on tätä hierarkkista hallintoa, joka antaa sen tietyn hallintovarmuuden, selkeyden, selkärangan, määrätietoisuuden. Ja nyt sitten avataan hyvin paljon tälle markkinoille ja niin kuin tämän markkinaehtoiselle toiminnalle, mutta myöskin se ajatus on siellä, että käytetään verkostoja. Ja tämä ero, mikä näillä niin kuin markkinoilla ja verkostoilla on, niin se on ihan merkittävä siinä mielessä, että silloin kun on tämmöistä ikään kuin markkinoiden kanssa toimimisesta, tarvitaan erittäin vahvaa sopimuskäytäntöä. Ja sitten näissä verkostoissa me rakennamme hyvin paljon enemmän tämän luottamuksen varaa, ja se luottamus on se ikään kuin, joka nousee siitä yhteisestä päämäärästä, toisten toimijoiden tuntemisesta ja eteenpäin menossa yhdessä. Palaan tuohon vielä myöhemmin. Älkää masentuko, kun sanoin, että mikä kaikki voi mätätä, mutta tämä ei kuulkaa kestänyt 3 minuuttia 50 sekuntia kauempaa kuin tämän luettelon teki. Eli palaa vähän noihin asenteisiin ja rooleihin. Mutta meillä on erilaisia professioita, meillä on erilaisia koulukuntia. Ajatelkaa vaikka mielenterveystyötä. Siellä tämmöinen vahva kliininen psykiatria ja sitten hyvin laajalaista mielenterveystyötä tekevät ihmiset eivät välttämättä puhu edes oikein samaa kieltä. Ja sitten jos ajatellaan, että miten siinä verkostoidutaan, miten tehdään yhteinen lapemuutos, niin siitä voidaan lähteä aika kaukaa. Me ollaan rakennettu hyvin professio- ja organisaatiokeskeiseksi tämä järjestelmä. Ja nyt tämän päivän aikana kuuluu se toinen ääni, että me lähdetään toiminnasta käsin, sen asiakkaan palvelemisesta käsin ja tämmöistä joustavasta, tarpeet kohtaavasta toiminnasta. En mene kaikkiin näihin ongelmiin, mutta tuossa aamulla ennen kuin tulin tänne, niin minulla oli palaveri 3 liikemaailman ihmisen, jotka on ollut osa pörssiyhtiöiden palveluksessa, kansainvälisessä toiminnassa. Ja he vain kertoivat sitten, kun puhuttiin sote-asioista, kuinka vaikea on myös tämän niin kuin ansaintalogiikkojen erilaista kulttuurista tulevien ihmisten kommunikoida keskenään. Mä olen henkeen ja vereen kansalaisjärjestömies, mutta tiedän, että kyllä kansalaisjärjestöissä on aika vaikea puhua yritysten kanssa joskus, jos ollaan niin kuin ne maailmat on eriytynyt liikaa ja päinvastoin. Ja meidän ei pidä unohtaa kaikkia näitä ongelmia. Ne on tunnistettava, mutta ne ei saa ohjata enää tätä toimintaa, vaan on mentävä eteenpäin. No sitten kun mulle annettiin tämmöinen vaatimaton otsikko, että miten tätä koko hommaa johdetaan, niin vastaus on kyllä tässä Perälän ja muiden perusteellisessa oppaassa yhteensovittava johtaminen, ja siellä on paljon semmoisia asioita, siis on tämä LAPEn valmistelussa tehty, siellä on paljon hyviä asioita, ja sitä kannattaa ehdottomasti käyttää. Mutta se on myöskin, niin kuin sanoisiko, tavattoman analyyttinen ja erittelevä. Sanoisiko niin, että hyvä kokki tietää sen, mitä kaikkia ainesosia hän käyttää. Mutta sitten se kokin lopputulos, niin se on paljon semmoisen taiteellisen vaikutelman ja niin kuin jotenkin semmoisen niin kuin syvemmän ymmärryksen kautta tullut asia. Ja nyt mä haluan ja toivon, että te arvostatte sitä, mitä tässä teoksessa on tehty, mutta sitten kun lähdetään ikään kuin johtamaan isoa muutosta, niin silloin me emme voi olla esimerkiksi tuommoisen Rubikin kuution kohdassa
C15.3. Se vaan sotkee niin, että me ollaan sitten niin ammattilaisten kielessä, niin kuin yhden profession kielessä, että toinen professio ei enää sitä ymmärrä. Meidän pitää päästä niin kuin kahdella tavalla eteenpäin. Ensimmäinen on tämmöinen missiovetoinen vuorovaikutuksen johtaminen, ja siihen liittyy tämä yhteensovittava johtaminen. Ja sitten se, mikä tänä päivänä on ollut vahvasti esillä, tämä osallistuminen, niin mä lähden Juha Hämäläisen hyvinvointistrategioiden kautta sitä lyhyesti katsomaan. Hiljattain Mikko Kosonen, Sitran johtaja, sanoi, että johtamisen painopiste muuttuu asioiden johtamisesta missiovetoiseksi vuorovaikutuksen johtamiseksi. Me emme pärjää enää hallintopäätöksillä. Me emme pärjää sillä, että sosiaali- ja terveysministeriö päättää, että nyt tästä lähivaltakunnassa tehdään näin. Tai maan hallitus päättää. Ne on välttämättömiä päätöksiä, mutta sen toteuttaminen käytännössä tarvitsee niitä ihmisiä, joilla on missio sen toteuttamiseksi, jotka näkee sen päämäärän, näkee sen arvon ja lähtee määrätietoisesti kulkemaan sen verkoston kanssa eteenpäin. Muutoksen johtamisessa oleellista on kyky muotoilla tämä missio ja sitten saada tämä verkosto rakennetuksi. Ja toimintatapa, joka koko ajan viestii siinä verkostossa ulospäin, käy istumassa toimitussihteerin, paikallislehden toimitussihteerin huoneessa. Ja kertoo, että meillä on tämmöistä meneillään. No haluatko jonkun uutista? En mä nyt tällä kertaa halua uutista, mutta mä kerron vaan taustoja, että tämmöistä tehdään. Ja tiedän yhden mun hyvän ystävän, joka on Suomessa vienyt läpi erittäin ison projektin. Ja se, joka vaikuttaa melkein jokaisen meidän elämään. Ja no vaan tiedän, kuinka paljon hän istui autossa ja junassa ja lentokoneessa ja kävi henkilökohtaisesti tapaamassa avainihmisiä. Ja sitoutti yhteiskunnan eri lohkoja, tiedotusvälineitä, politiikkoja, ammattiyhdistysliikettä, työnantajaliikettä, teollisuutta. Ja se perustui vain siihen määrätietoiseen työhön, että hän mietti kaikki ne avainhenkilöt, jotka hänen pitää sitouttaa tähän hommaan. No sitten tämä pitää ihan paikkansa siinä vaikkapa yhden perhekeskuksen toiminnassa. Diakonia ammattikorkeakoulun edellinen työnantaja, niin tosiaan oli perustamassa Espoon kaupungin kanssa yhtä näistä ensimmäisistä perhekeskuksista, ja siitä ilmestyi ainakin yksi tohtoriväitöskirja, Riitta Pietilä-Hellan väitöskirja, ja siellä nimenomaan hän toteaa, että kun siellä oli monta toimijaa, eri hallintokuntia, niin äärettömän tärkeää oli tämän komento-organisaation korvas nämä osapuolten neuvottelut, sitoutuminen ja keskinäinen luottamus. Teet sä vaikka paikallisella tasolla työtä, se sama periaate on, että pitää sitouttaa, pitää antaa se missio, visio eteenpäin. Ja tämä koski myöskin niitä asiakkaita. Eli se asiakkaiden sitoutuminen, tässäkin on muuten se, että pitää näissä asioissa nähdä nämä riskit, niin siinäkin toiminnassa, jossa me ajattelimme, että kylläpä on hieno toiminta, tekee hyvää asiaa, niin sinne syntyi myöskin näitä eksklusiivisia piirteitä. Eli jotka pois työnsi tavallaan asiakkaita, osa asiakkaista, ja osa asiakkaista sitten niin, että ne jäi sitten noin pääsääntöisesti todella hyvin siihen toimintaan. Vastavoimia meillä riittää. Tämä on myöskin aika ankeeta maailmaa. Me kohtaamme laiminlyöntejä, vihaa, väkivaltaa, kaltoinkohtelua, syyllisyyttä, häpeää. Miksi me tehdään sitten enemmän kuin vain hallinnollinen välttämättömyys? Meitä saattaa kohdata yhtäkkiä somemyrsky. Meidän toimintaa arvostellaan. Facebook ja Twitteri täynnä laulaa sitä, että kuinka huonosti me ollaan toimittu. Mitä jos yritettäisiin vaan tehdä hissukseen töitä?
tai nurkan takana vaatii juridisaatio. Tai kohtaamme näitä organisaatiotoimintakulttuurin rajoja. Ja muutos aina tuntuu riskiltä. Näiden vastavoimien kanssa me joudumme työskentelemään. Mutta tärkeää on se, että tässä työssä kaikkia tarvitaan. Ja se, minkä mä tässä yhtenä viestinä haluaisin nyt jälleen kerran sanoa, on se, että kun me innolla lähdetään viemään, niin se ei muuta niitä käytännön työntekijöitä hetkessä. Määttä ja Keskitalo tutkivat työntekijöiden ammatillista orientaatiota, ja sieltä löytyi kolmenlaisia henkilöitä, kopinottajia, siirtäjiä, torjuajia. Ei nämä yhdessä yössä muutu. Ne on syvästi siellä toimintakäytännöissä. Ja se, että myös se ikään kuin toimijakentän analyysi, että ketkä on siellä ulkokehällä, jotka ehkä ensimmäisenä kuitenkin kohtaa, mutta ne ei ole ihan siinä lasten ja nuorten hyvinvoinnin ytimessä. Se on ratkaisevaa, miten ne toimii näissä tilanteissa, jossa asiakas etsii apua. No sitten tähän toiseen asiaan. Paljonko minulla on muuten aikaa? Onko mulla 10 minuuttia. Täällä jo minusta professori Pulkkinen viittasi ihan tärkeäseen asiaan, ja se on ollut täällä esillä, niin meidän täytyy muistaa se, että hyvinvointi ei synny vain palveluilla. Eli miksi tarvitaan tätä asiakkaan osallisuutta? Mä oon hirmoisesti mieltynyt ja paljon tätä käytän Juha Hämäläisen hyvinvoinnin strategia-ajattelu, jossa hän näkee, että on niin kuin kaksi strategiaa, jolla voidaan vaikuttaa ihmisten hyvinvointiin. Ja ensimmäinen on tämmöinen, mitä tuolla eduskunnassa tehdään, sosiaali- ja terveysministeriössä, opetus- ja kulttuuriministeriössä, etc. tehdään. Lainsäädännöllis-institutionaalinen lähestyminen. Me luomme palveluja, me luomme etuisuuksia, me luomme kaikenlaisia edellytyksiä sille, että ihmiset selviytyisivät elämästä. Mutta se ei riitä. Toinen ulottuvuus on tämä kasvatuksellis-sivistyksellinen lähtökohta, joka tähtää perheessä kasvatuksen, koulutuksen, harrastustoiminnan, kolmannen sektorin toiminnan, kansalaistoiminnan kautta tähtää sitä, että ihmiselle syntyy yhteiskunnallista toimintakykyä, osallisuutta, osallistumista ja sisäistä elämänhallintaa. Ja jotenkin niin kuin, musta tuntuu niin kuin tyhmältä usein nostaa tämä esille, koska tämä, kun sen ajattelee, niin se on niin yksinkertainen ja selvä asia. Jokainen meistä, jotka olemme kasvattaneet tai kasvatamme lapsia, tai nykyään katselemme lastenlasten kasvua, niin emme me ajattele, että voi kun noista tulisi sosiaalitoimen tai perhepalveluiden asiakas. Ei hyvänä aika. Kaikki me ajattelemme, että voi kun ne nyt täällä kodissa ja koulussa oppisi niin, että ne selviytyisi tässä elämässä ihan niin kuin itsekseen. Tai siis yhteisössä itsekseen ja yhdessä. Miksi me tehdään niin kuin asiakkaista sitten jotakin muuta? Me tehdään yhtäkkiä niistä niin kuin kohteita, joita me käsittelemme asiakkaina ja kohteina. Eikä meillä pitäisi olla sama niin kuin se sisäinen viritys siihen, että me odotamme sitä sisäistä kasvuprosessia kaikilta ihmisiltä. Ei tämä tarkoita siis moralistista vaatimusta, älkää niin luulko. Sitä se ei tarkoita. Vaan se, että me voimme luoda edellytyksiä, että se ihmisen oma kasvupotentiaali pääsee liikkeelle. Ja hän kasvaa niin kuin täyteen mittaansa ihmisenä, joku ehkä vähän vähemmän, mutta kuitenkin hänelläkin tapahtuu se kasvutapahtuma. Olen sitten ihan omapäisesti niin kuin kun empowermentista on miljoona selitystä, niin mä olen määrittänyt, että empowerment on ikään kuin sanastakin lähtee jo se niin kuin vallan antaminen, siis resurssien, voimavarojen antaminen, mitä yhteiskunta voi antaa. Mutta se ei riitä. Tarvitaan ihmisen emansipoitumista, jossa ihminen ottaa niin kuin omat voimavaransa, niin kuin myös kansanliikkeet on ottanut, emansipoitunut, naisliike, monet muut liikkeet,
emansipoitunut yhteiskunnassa ja ottanut ikään kuin sen vallan, mikä niille kuuluu. Tämän ajattelun ymmärtäminen niin kuin on sitä, että me luomme edellytyksiä sille, että jokainen kansalainen, jokainen perhe löytää sen oman potentiaalinsa niin pitkälle kuin mahdollista. Ei moralistisina vaatimuksina, ei yhteiskunnan mittapuina, että sun pitää nyt näin ja näin käyttäytyä. Kyllä ne ihmiset tietää, mihin pitää mennä, vaan kysymys on siitä, että tuetaan siinä etsinnässä. Kysymys on kasvusta aikuisuuteen, vanhemmuuteen, itsevastuisuuteen, solidaarisuuteen, lähimmäisyyteen. Työskentelin, pakko kertoa yksi konkreettinen esimerkki. Työskentelin nuorena miehenä kriminaalihuoltokodin johtajana. Ja sinne tuli kaveri, joka tuli pyytäen anteeksi, että hän otti tuolta verstaalta lyijykynä. Että hänen omaa tuntoonsa rupesi painaa. Tämä kaveri on potkinut mummuja kadulla. Väkivaltainen, huonosti käyttäytyvä, vankilaan joutunut kaveri, joka sitten tuli meille. Se oli hyvä esimerkki siitä, kuinka jokaisessa ihmisessä voi kasvaa se ikään kuin se vastuullisuus, ihmisyys. Hän pääsee niin kuin sinne omaan potentiaaliinsa. Ja me emme osallista näihin hankkeisiin ihmisiä siksi, että meidän pitää fiksun sosiaalityön teorian mukaan osallistaa. Vaan siitä, että tämän osallistumisen ja vuorovaikutuksen kautta ihmiset tulisi siksi, mitä he ovat, että he löytävät sen potentiaalissa. Että he voivat olla osallisina siinä prosessissa. Että he ei ole enää vain siinä asiakkaan, vastaanottajan, hoidettavan, huollettavan, anovan ihmisen asemassa, vaan heistä tulee ikään kuin kansalaisia ihmisiä, jotka ovat vuorovaikutuksessa meidän muiden kanssa. Ja tämä Lapen päätös ottaa tämä sivistystoimi mukaan, niin se on aivan huikean hieno ratkaisu. Paljon tätä pohdimme aikoinaan ja nyt jo edesmenneen veljeni Sepon kanssa ja kirjoitimme sitten yhden kirjoituksen ja analyysin, jossa nähtiin, että sosiaalipolitiikan ja sivistyspolitiikan raja on usein ylikäymätön. Ja kuitenkin me voisimme sillä yhteistyöllä saada paljon aikaa ja on hienoa, että opetus- ja kulttuuriministeri on tässä hankkeessa mukana. Mä nyt työskentelen yhtä projektia teen yhdelle kaupungille ja tiedän, että muutamissa kaupungissa on esimerkiksi kaupungin hallintopäätöksellä ja määräyksellä velvoitettu toinen aste ottaa jokainen ikäluokan ihminen koulutukseen. Koska he näkee esimerkiksi koulutuksen merkityksen niin tärkeänä. No ei ne kaikki mene läpi, eikä ne kaikki mene työelämään. Mutta on tarjottu mahdollisuus koko ikäluokalle siihen. Ja eräänäkin, tämä monen 100 000 kaupunki, niin eräänä vuonna vain 7 nuorta oli ulkopuolella kaiken työ- ja koulutusmahdollisuuksia. Ja juuri näitä meidän pitäisi käyttää. Nyt esimerkiksi uusitaan toisen asteen rahoitusta. Lantin lanttia, euron euroa ei tule siihen, että syrjäytyneitä ihmisiä otetaan niin koulutukseen. Korkeakoululta otettiin jo ne aikaisemmin pois nämä rahat. Eli vielä meidän yhteiskunta vasemmalla kädellä tekee ihan toista kuin oikealla kädellä, mutta suunta on hyvä, että nyt näitä asioita mietitään. 2 ajatusta. Marja-Kaisa sanoi tuossa avauspuheenvuorossaan yhtenä keskeisenä periaatteena, että lapsen hyvinvointi kasvaa ihmissuhteissa. Tämä on juuri sitä, mitä tässä lopuksi yritin sanoa. Ja lainaan vielä ajatusta, joka on johtanut esimerkiksi siihen, että professori Juho Saari toimitti ison kirjan ihan lähtökohtana tämä jaejakso Sakari ja mun kirjassa. Ja luen sen tähän lopuksi, että hyvinvointivaltio tarvitsee tuekseen nyt ja sen tulevassa murroksessa yhteisvastuuta, lähimmäisen rakkautta, sosiaalisuutta ja solidaarisuutta korostavan kansalaisyhteiskunnan.
Kysymys on kaikessa kansassa elävästä ja elävässä elämässä toteutuvasta huolenpidon ja yhteisvastuun kulttuurista, siis arvoista ja asenteista. On luotava hyvinvointivaltion kansalaisyhteiskunta perusta. Kiitos. Suuret kiitokset Jormalle. Tämä antoi hyvän pohjustuksen ja ajatusten virityksen siihen pohdintaan, mitä jatkaamme, että minkälaista muutoksen tukea tarvitsemme, että se tavoiteltu Lapin muutos toteutuisi. Ollaankohan me vähän aikataulusta jäljessä, että en tiedä, jos jollakin on tähän nyt joku reaktio tai sellainen, jonka haluaa välttämättä sanoa, niin voidaan ottaa tai sitten mennään tuohon Arjan. Ole hyvä. Ei mitään puolemmatonta sanottavaa, mutta minusta erittäin hyvä puheenvuoro. Erittäin hyvä puheenvuoro tämä Jorma Niemelän puheenvuoro nimenomaan siitä näkökulmasta, että mennään tähän asiakkaaseen vielä voimakkaammin ja sieltä lähteviin tarpeisiin. Me on tuossa Pohjois-Pohjanmaan suunnitelmassa visioksi rakennettu, että perheet tietävät, mitä he tarvitsevat. Ja mä pidän sitä vallankumouksellisena ajatuksena, että me käännämme tämän niin kuin ammattilaisten mielessäkin toisinpäin, että me emme tiedä, vaan ne perheet tietävät, mitä ne tarvitsevat. Ja ne nostetaan niin kuin tätä kautta siihen oikeaan osallisuuteen. Kyllä, juuri näin. Ja hyvä Jorma, että toi edelleen alleviivasit sitä sivistystoimen ja koulutuksen roolia, että ajatellaanpa vaikka tulevaisuuden kunnassa yksi aika merkittävä resurssi on vaikkapa kansalaisopisto, joka voi vaikuttaa monella tavalla tähän hyvinvoinnin edistämiseen ja perheiden voimavaroihin. Ole hyvä, Jukka. Ole hyvä. Kiitos erinomaisesta esityksestä. Olen samaa mieltä siitä. Tämä perheet tietävät, mitä he tarvitsevat, mutta on hyvä muistaa myös tämä, että kysymys on huolenpidosta ja yhteisvastuusta, ja usein on myös tilanne, että lapset tarvitsevat jotain, jota heidän vanhempansa eivät tiedä, eivätkä halua heille antaa. Meillä on paljon lapsia, jotka tarvitsevat niin kuin sitä, että heitä myös suojellaan väkivaltaisilta perheiltä ja niin kuin päihdeongelmilta ja muilta. Ja tässä mielessä on hirveän hyvä muistaa, että tämä on juuri se ristiriita, että lapset tarvitsevat joskus juuri sitä, mitä vanhemmat eivät haluaisi tai eivät osaa heille antaa. Jolloin perhe, mitä se tarkoittaa, että lapset tietävät, mitä he tarvitsevat, jos heitä osataan kuulla oikein, perheet tietävät, mitä he tarvitsevat, jos heitä osataan kuulla oikein, ja sitten ammattilaiset ovat vastuussa, yhteisvastuussa siitä, että lapsista pidetään huolta. Hyvä. Tuo olisi okay, joo, hyvä. Kaksi paria. Joo, Marjanne Pelkonen STM:stä. Kiitos tosiaan tästä puheenvuorosta ja näistä kommenteista, mutta sitten mä haluaisin kysyä, että tuleeko nyt jostain niin kuin tästä LAPE-ohjelmasta semmoinen vaikutelma, että me jotenkin oltaisiin viemässä tämmöistä palvelukeskeistä ajatusta muuta kuin ohjelman nimestä. Mm. Kun mä vaan itse ajattelen, että mä lähden kyllä niin kuin sen tyyppisestä eetoksesta, että tämä on niin kuin ihmisten niin kuin oma elämä niin kuin lähtökohtaisesti. Mutta tuleeko se niin kuin jostakin, että pitääkö meidän niin kuin kiinnittää jossakin puheessa tai sanoissa, ohjelman nimi on nyt mikä on, mä ymmärrän, että se on hallitukselta tullut, vai mitä sä Maria kanssa sanot, sitä ei voi ehkä ihan heti keikauttaa, mutta onko jotain, mitä meidän pitää niin kuin muistaa? Niin, se oli sama, mitä Lea Pulkkinen tuossa otit esille. Oliko vielä? Okei, okay. Lea, ole hyvä. Tähän Marianan kysymykseen, niin ajattelin vain sitä, että kun tämä on lasten ja perheiden palvelujen muutosohjelma, niin ehkä se ohjelma nimikin voisi vaihtua lasten ja perheiden hyvinvointiohjelma tai jotakin sen tapasta, jossa olisi vähän enemmän sitä ilmaa ja sitten juuri tämä, mitä tässä äsken Jorma Niemelä puhui, sitä yleistä kasvua ja potentiaalien käyttöä, mutta että se apu tulee sitten, kun tarvitaan. Lapset tarvitsevat, vanhemmat tarvitsevat, yhteiskunta tarvitsee. Hyvä. Sitten oli vielä Sirpa ja sitten Jorma.
Sirpa Kuronen Turusta. Mä oon Varsinais-Suomen maakunnallisen LAPE-ryhmän puheenjohtaja, ja mä oon nyt tässä pidätellyt sillä tavalla, että sanonko vai enkö sano, mutta sanon nyt kuitenkin. Ensinnäkin kiitokset erinomaisesta puheenvuorosta, se oli niin kuin ihan sydämeen tuleva asia. Mutta nyt, kun mä nyt edustan tässä sit sitä kunnan palveluja järjestävää tahoa, ja mä edustan sitä ihan niin kuin reippaasti. Mä en yhtään häpeä sitä, että meidän järjestetään palveluja, ja mä olen sitä mieltä, että muutosohjelman nimi on ihan asiallinen. Me järjestetään ihmisille niitä ihmisten tarvitsevia palveluja verovaroilla, virkavastuulla. Ja silloin niin kuin mun mielestä se voidaan ihan reippaasti tehdä. Niin mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että me ollaan tässä niin kuin ikään kuin hyvän puolella koko ajan. Ja niin kuin rakentamassa sitä ihmisten hyvinvointia. Eikä mun mielestä ole millään muotoa niin kuin tästä hyvän rakentamisesta pois. Että me tehdään se tässä julkisia ja osin myös niin kuin yksityisiä tai kolmannen sektorin palveluja järjestämällä. Ja mä pitkään pidättelin tätä, mutta mun on viisainta nyt sanoa ihan heti tässä alkuun, että reippaasti vaan palvelujen puolesta. Joo, annetaan vielä Jormalle kommenttia. Ja mehän koko ajan, niin kuin tuossa alkupuheenvuorossakin muistutin, että meidän niin kuin loppuviimeksi tavoite ei ole paremmat palvelut, vaan lasten hyvinvointi. Ja se toki niin kuin täytyy pitää mielessä, että me helposti niin kuin jäähän siihen palveluiden ympärillä pyörimiseen, eikä muisteta tsekata, että no miten sitä sitten vaikuttaa. Että sehän on se meidän haaste, mutta että se vaan täytyy meidän muistaa. Mä haluan korostaa sitä, että tarvitaan edelleen palveluja. Se on vähän sama juttu kuin siinä Möttösen ja mun kaaviossa, että tarvitaan sitä hallintoa, tarvitaan markkinoita, mutta tarvitaan verkostoja. Tarvitaan säädöspohjaa, tarvitaan instituutioita, etc. Mutta se suurin vaara tulee kahdelta suunnalta. Toinen on se, että miten me saamme ne torjujat ja siirtäjät, heidän ammattikäytäntönsä kehittyy niin, että he eivät torju ja siirrä sitä apua etsivää perhettä tai henkilöä pois. Toinen vaara on se, että nyt tässä maakuntauudistuksessa tehdään joitakin niin, että ei nähdä tätä laajempaa ikään kuin toimintafilosofiaa, joka teillä on taustalla, vaan järjestellään ja organisoidaan palveluja. Ja tähän on vastauksena markkinamuotoilu. Eli ihan niin kuin yritykset vaikuttaa markkinoihin, että niiden tuotteet menisivät kaupaksi. Nyt pitää vaikuttaa maakuntavaltuustoihin, maakuntaohjelmaan, palvelusuunnitelmaan niin, että siellä tilataan juuri oikeat asiaa. Sitä, miten te näette, että pitäisi tilata. Eikä siellä maakuntasuunnitelmassa ole vain jotakin kapeaa yksipuolista ilmaisua. Kyllä. Juuri näin. Eli sanoit tästä, sinulla oli hyvä näkökulma tuolla, joka tavallaan liittyy vähän niin kuin muutosagenttienkin työhön, että täytyy niin kuin tavata oikeat ihmiset ja tavallaan niin kuin oikeat, markkinoida se oma asiansa olennaisille ihmisille, niin tämä tarkoittaa myös sillä maakuntatasolla toimimista, että on niin kuin tärkeä bongata ne, että ketkä ihmiset nyt on tässä maakunnan tahdonmuodostuksessa niitä avainihmisiä, joiden täytyy niin kuin, joille täytyy saada markkinoitua heidän niin kuin kartalleen siitä, että näin täytyisi ajatella, niin kuin LAPEssa on tämä mietitty. Että se on myöskin sitä tämän seuraavan kahden vuoden haastetta. Mutta mentäisikö nyt eteenpäin?